Oletteko koskaan pelanneet tennistä lasilaatikossa? Terve, minä olen Liisa ja maassani padeltenniksen suosio kasvaa. Minä ja ystäviäni kokeilimme tätä urheilua. Padeltennistä pelataan nelinpelin Padeltennistä pelataan nelinpelin pienessä kentässä lasiseinien kanssa. Padeltennissä, toisin kuin isossa, ei ole outoja. Jos pallo osuu seinään, pelaaminen jatkuu. Mutta se on tosi vaikea manööveri. Minä joskus en pystynyt lyömään tavallisia palloja. No niin, me olimme täysin aloittelijoita, mutta me pidimme tästä uudesta kokemuksesta silti. Se on aina kiinnostavaa kokeilla uutta urheilua ja viettää aikaa yhdessä. Pelataanko Suomessa padeltennistä? Kirjoita kommentteihin. Moi moi!